Tiedoksi katsojille, että Alfred Musiikkia 11 on rakennusvaiheessa. Eli se on tulossa jossakin vaiheessa. Mutta sitä odotellessa tämmönen vähän pienemmän budjetin välijakso. Kansallinen itsepäisyyspäivä. Mä en oikeesti oo mikään kiihkonationalisti, vaikka mä suhtaudunkin kriittisesti maahanmuuttoon ja sen aiheuttamiin ongelmiin. Tuntuu, että vuosi vuodelta tämmöiset juhlat menee enemmänkin kosmeettisiksi jutuiksi kuin semmosiksi, jotka otetaan niin kuin silleen haudan vakavasti, että nyt jumalauta juhlitaan tätä ja silleen. No kyllä mä nyt sentään sen muistan, että ensi vuonna itsenäinen Suomi täyttää 100 vuotta. Ja siihen mennessä pitäisi eduskuntatalo saada kuosiin. Mä en kauheasti näitä kyllä seuraile, koska mulla ei oikeasti kaistaa ole paljon paskaakaan, koska mä asun semmoisella alueella, missä kaikki 4G on ilmeisesti katveessa. Tai missä kaikki mahdolliset wifi-signaalit häiritsevät toisiaan. Ylipäätään tuntuu, että kun on itsenäisyyspäivä, niin ihmiset ei mistään muusta puhukaan kuin niistä linnanjuhlista ja siitä, että miten on pukukoodia noudatettu. Siis vittu, mä en taju siitäkään yhtään mitään. Siis pukukoodi, come on! Ei se nyt niin helvetin vakava asia voi olla. Vai onks meillä kaikki liian hyvin, jotta me pystyttäis keskittyä vakavasti muun muassa syrjäytymiseen ja kaikkeen muuhun tämmöseen, jotka niin kun koettelee yhteiskuntarauhaa jo tässä vaiheessa. Kyllä musta alkaa vähän silleen, kyllä musta välillä vähän tuntuu sellaiselta. Mut siis mitenkään liittymättä tähän viimeaikaiseen maahanmuuttokriisiin, niin poliisi on tänäkin vuonna varautunut siihen, että linnan juhlien hetkellä tulee melkoisia mellakoita. Ihmiset ilmeisesti osoittelevat mieltään eri aiheista. Siinä mielessä on hassua, että me puhutaan niin kuin itsenäisestä Suomesta, että se on alkanut silleen vuodesta, oliko se nyt 1917 alkaen. Ja kuitenkin vielä sen jälkeen on ollut muistaakseni jatkosotia ja talvisotia ja sitten vielä tää Porkkala vuokra-alue ja kaikkea muuta häslinkiä. Eli aika pitkään on kuitenkin mennyt silleen, että me ollaan voitu olla silleen, että jes, nyt ei tässä enää mitään, että nyt voidaan bilettää kaikessa rauhassa. Ja vielä nytkin, kun Venäjällä on juttua tämän Ukrainan kanssa, niin Suomessa ollaan edelleen silleen, että voidaanko tässä niin kuin olla turvassa vai mitä tässä pitäisi tehdä? Hiljattain mä luin sellaistakin uutista, että Venäjä olisi ostanut Suomelta alueita ihan vaan pelkästään sotaharjoituksiin. Muutenkin Venäjän epäillään aiheuttaneen semmosia satunnaisia ilmatilan loukkauksia. Se on niinku semmoista jatkuvaa nahistelua ja semmoista, että semmoista niinku kiusaamista. Ja sit se ikuisuuskysymys, NATO. Siis Natosta ja siihen liittymisestä ollaan jankutettu vuosikymmeniä tässä maassa. Mä en kyllä sen kummemmin lähde spekuloimaan, mutta niin kun itsenäisyys, siis totta kai niin kun perinteisen sotatoiminnan mediaseksikkyys on vähitellen kuihtunut, mutta silti on vielä semmoinen hassu tunne, että vielä munkin elinaikana voidaan joutua aseelliseen konfliktiin, tai vähintäänkin kyberaseelliseen. Ellei me jo käytännössä olla semmosessa. No siis mun puolesta mieluummin vaikka niin, että koneet hajoo, kun se, että rakennuksia tuhoutuu ja missään ei voi elää ja olla. Ja että pitää ottaa ase kouraan. Sota-aiheiset videopelit on ihan oma juttunsa, mutta oikea tilanne niin en tiedä, en olisi välttämättä sotilaskunnossa tällä hetkellä. Ja siis sotiminen, perinteinen sotiminen, mitä se oikeastaan on? Mitä muuta se oikeastaan on kuin sitä, että valtiot vaan jotenkin haluaa tuloja siitä, että vahingoitetaan toisia ja aiheutetaan kaiken maailman tuhoa. Toisaalta sotateollisuuden pohjalta on kehittynyt myös netti. Jenkeissä oli aikanaan semmoinen verkkohanke, että tämän tietokoneverkon pitäisi kestää ydinpommit, niin laitettiin palvelimia ympäri maailmaa ja siinä sitten tultiin johtopäätökseen, että miksei tätä voisi lopulta soveltaa kaupallisestikin. Mut kun maailmassa on aina idiootteja, niin ei sitä vittu ikinä tiedä. Yleensä itsenäisyyspäivä on ollut semmonen, jolloin kaikki kaupat on olleet kiinni, mutta siis mun lähikauppa, se on auki vielä itsenäisyyspäivänäkin.
Tähän täytyy kyllä sanoa, että pikkasen kyllä käy sääliksi niitä, jotka on siellä töissä. Toisaalta jos on vapaaehtoisia itsenäisyyspäiväksi, niin mikä minä olen heitä estämään? Mut joo, mulla on ollut aika monenlaisia aiheita mielessä tuleville jaksoille, kuten stylofoni ja sitten digitaalikamera, joka ei enää toimi, ja sitten jopa semmonenkin aihe kuin Kekkonen. Siis Kekkonen, kyllä te tiedätte kuka on Kekkonen. Mut eipä kai sitten tähän muuta kuin että hyvää 99-vuotissyntymäpäivää itsenäiselle Suomelle ja peace.